vaan kaikille. Mä oon Seppo Paju ja mä tulin tänään tänne Sibbeen testaille tätä SM-leiskaa. Mä oon pelannut Tyynessä tämän radan pari kertaa ja tässä on aika paljon muutoksia, niin innokkaana lähden katsoa, että mitä täällä on tehty ja oon kuullut pelkkää positiivista, niin katsotaan millaista haastetta se tarjoaa. Alright. Sitten voisi heittää. Vajaa. Mä vähän niinku tähtään tota koivua kohti ja anna sen mennä vähän siitä vasemmalla sellainen loivasti. Tää on kutkuttava aloitusväylä. Sä oot varmaan tossa korin lähellä. Vähän matalempi, D2. Hyvä. Noi takapuut tulee kuitenkin sen verran aikaisin tohon noin, että ylivakaat vaan, niin pääsee varmemmin tohon väylällä. Mut on toi haaste tulee kohti ja vähänkin siitä pidemmälle. Kyllä se oli tosta aika paljon vaikeampi, eiku helpompi. Tää on kyllä komea väylä ja vähän, onks tuolta avattu tota mettää vähän? Ihan pikkasen viime vuoteen verrattuna. Joo, komen näköinen. Tää on kunnon par nelona. Vai onks toi par femma? Nelona. Tästä on komea vetää kipolla. Ei matala. Muuten hyvä, mut matala. Täällä aika paljon matkaa vielä. Sinne on ihan törkeästi matkaa. Tää on niinku... Tää on kunnon par nelonen. Mut hyvä avaus menee kuitenkin tuon kivelle. Sit siitä joku väylädraiveri. Niin kyllä sit birdi ottaa. Mut ei tuu helpoa. Kun pistät sisään, niin saadaan tähänkin eka pöydä. Totta. Ei lähellekään. Löysä. No, baari on tässä aika hyvä. Ei siinä varmasti hirveästi häviä fieldillä. Suis tähän väylään paremmin, mutta toi alivaka midari on jotenkin niin herni tähän M4-selta tollanen. Pistää vaan linjaa. Ai se on tässä. Osuuko se tähän vissiin vai? Tai se osuu? Se osuu tuohon kiveen. Joo. Se. Stepperi imee. Häi. Pistä toisen. Voi olla. Mikä on sulla joku uusi kiekka? No tota... Tää on nyt testis. Ei oo niinku uusi malli, mut Keilin tää 500 MX3. Pari heittoa heittänyt ja lentää hyvin. Voi olla, että jopa pääsee bagiin. Tää on aika samanlainen kuin mitä mä nyt heitän M3, mut mulla on vaan tommosia aika vanhoja M3 bagis, niin vois uudistaa ja ottaa kokonaan uuden malli. Vähän parempi piekko näköjään. 80 senttiä. Joo. Nyt menee. Nyt on pakko saada ilmaa siihen. Tonne.
niin. Ja siis vähän jonnekin tuonne puitten väliin ajateltiin. Joo. No se asetteli on ihan tota... Ei kukaan varmaan heitä enää midariin siinä vaiheessa. Joo. Vitsi, tulee hyvä tuoksu. Paljon paremmin näköinen miljoon, mitä tää video on tullut. On tää kehittynyt myös vuosien varrella tosi paljon. Joo. Aika nätti. No. Oikein. Tää on siis tästä tilt tonne. Joo. Svetari on käytännössä suoraan. Ehkä voi foraa vähän päästä jonnekin. Joo. Hirsi sanoi, että jos ei ota pöröä, niin ei katsota tulla SM-kisaan. No niin, Hirsi. Perus Hirsi. Aattelitko ottaa? No, mitäs tää on? Joo, joo. Todellakin. Ei oo pöydä vielä haudattu. Eagle on nyt haudattu about. Se on aika... Tää on mulla just bueno. Sellainen, että vaikka mulla on ihan hyvä pore, niin tää ei silti oo mulle semmonen kauhean niinku... luontava fore, että mieluummin heitän kyllä backkari. Jos tähän varmaan paarin pelaa, niin sille ei kyllä häviä. Mut en mä varmaan paari, niin juu, kyllä mä pöydin tästä saisin midarillakin. No niin. Joo, se riittää tähän. Mä en saa sitä kisaa. Kyllähän toi foreväylä on. Tuo mörköväylä. Aa, niin onks tossa se vai? Se oli tossa. Tos mörkö. Aa, niin joo. Se oli niin kapea, että sä et edes huomannut sen. Joo. Tää mistä mä oon, niin tähän ei oo ees hirveen huono paikka vielä. Jos siinä on vaan gappi, niin se on ihan ok. Ei se silti hyvä heitto ollu. Äijä on kyllä painanut hommia. Jos kaikki olisi mennyt ihanteellisessa maailmassa, niin sä olisit tällä hetkellä kesken lampeen. Kesken lampeen, okei. Okay. Tähän meillä on suunniteltu ja hyväksytty, rahat vaan puuttuu tekemiseen. Vain raha silleen, että se tosta tuolta lähtee ja se menee tonne tohon kivelle asti. Tää on semmonen märkä kohta. Joo. Tähän kanssa mulle hyvin tehty lampi. Eli nyt vaan käytännössä tuolla on toi koivu, niin siitä loivasti vasemmalle on hyvä. Joo. Se oli hyvä. Mun mielestä. Se saattaa olla vähän vajaa. Se saattaa olla vähän liikaa vasemmalla. Niin, no mä ajattelin, että se voisi ehkä olla vähän, mutta ehkä sit pääsee vielä pelaa. Hakee pöydi. Häh? H1. Ois pitänyt olla vähän suorempi, kun tosta stanssista ei saa hirveästi irti. Mut kyllä mä luulen, että se noitten koivojen ohi vielä meni tossa. Se on varmaan just niitten oikea puolella. Tosi hieno väylä. Tässä siis tähän oli tämmöstä vettä, eiks ollut? Joo, ihan tämmöstä. Samanlaista sivuilla on. Joo. Lasagniitto. Pistä siitä pore milliin. Joo, ei oo enää kuin 200 metriä. Kuinka siitä männyltä on korille? Siitä on varmaan semmonen 7. Monsteri. Mulla on ihan hirveä duuni tosta vielä, ei pöydin saumaakaan. Niin, sen takia tän nimi onkin Monsteri. Onks tän nimi Monsteri tällä lailla? Nice. Tästä voi ottaa niinku aika ihdesti bogin tai tupla, kun lähtee säätää. Nyt pitää oikeastaan, niinku, mitä tässä vaiheessa täytyy tehdä, niin täytyy haudata rohkeasti vaan se pöydi. Ja keskittyy vaan siihen, että pysyy väylällä ja saa paarin.
koska tääkin on semmonen väylä, että ei kyllä hävii paarilla. Mä luulin, että olisi helpompi. Toi voisi olla aika hyvä. Joo, yllätti oikein. Joo, mut nelonen tosta. No, pöydin voi saada vielä. Pakko se on tää runaa. Onko takaa joku pudotus? Joo. Okei, eli semmonen... Se tuttuu täällä näin. Se vois mennä. Ei, vajaa. No, paari. Aika hyvä paari mun mielestä. Ei tuu damage. 305 metriä metsässä tuntuu kyllä oikeastaan aika... Tää on niinku matka. Tää on trippi. Mut kyllä täs niinku... Mäkään nyt onneksi se avaus, siinä kävi vähän jopa tuuri. Mut jos pysyttelee suht fiksuna, ettei lähde liikaa haukkaa missään kohtaa, niin kyllä tää niinku paarin saa kuitenkin sellai olemalla fiksu. Et sit heti jos sä oot pöpelikössä niinku muutamankin metrin, niin sieltä ei paljon tehdä ja edetä. Et kyllä tässä on tärkeä pysyä väylää. Mihin äijä meni? Ois ollut ihan millis. Toi oli, se näyttää niinku paljon pidemmältä tuolta tiiltä, mut sit kun sä heität kiekoa ja se on tässä niinku puilla, niin huomaa, että kuin lyhyt se on ja kuin tiukka sen pitää olla. Et toi mun eka oli heti niinku liian leveä. Ja sit täällä korjaa se vähän tiukemmaksi. Tässä on kiva katsoa onnistunut heitto. Joo, onks tää tota par nelosena vai par kolmosena? Nelosena. Se on... Vähän pidemmän se kori vissiin nykyään. Joo. Tai... Olitko sä viime vuonna? Olin, mut se on niinku siellä. Joo, okay. Joo, se on siinä joo. Mä otin tähän kutosen viime vuonna Tyynässä. Pelasin 4 päällä vikon kesä. Eli Lasa, tässä pitää heittää niinku... Vähän niinku noit kahta perättäistä mäntyy kohti ja kääntää niitä ne oikealle ja sit pitää se. Et ei mitään himoturnia, mut kuitenkin turni. Toi on tosi hyvä. Vähän matala, mutta ei haittaa. Mä en oo ikinä ennen käynyt täällä, siis niinku kattonut vaan niitä videoita Tyynestäkin. Jep. 100 kertaa niinku livenä vielä parempi. Ei sit videosta saa ihan niin irti sitä. Ei. Et millaisia nää väylät on. Tähän vuoden on tullut tosi iso muutos. Niinku sellai kivempi, visuaalisesti hienompi ja sellai. Ui saakeli, se meni pitkäksi suoraan vai? No ei se varmaan hirveesti. Tää on kiva väylä. Sydänhazardi. Joo. Heitän PA1:llä. Pieneen antsaa tiputtelee sitä. Hirsi sanoi, että kannattaa olla tuossa korin vasemmalla puolella, niin mä ehkä koitan sitä. Hirsiin on aina luottaminen. Tule. No joo. Joo. Kyllä se aika helposti menee pitkäksi. Maailman kevyen. Niin. Niin onkin. Tuosta melkein kypä. Yli se H3. Pienen hyssen käytännössä korikohti ja
se saa aika suoraan tavallaan, voit koittaa korikohtia. Mä koitan sellainen, että se vähän menee noiden koivojen vasemmalle puolelle. Mut suoraan käytännössä. Okei. Se oli hyvä. Mä en otan tämän forekaan. Mä voin heittää videolle yhden rollerin. Ei huono. Ehkä no vähän kiipäs tänne rinteeseen, mutta varmaan ringissä kuitenkin. Mä luulen, että se päkkäri on siitä hyvä, että sä voit tavallaan, et pelaa tuurilla, mutta sä voit vähän niinku vaan heittää kori kohti. Ja jos se osuu noihin koivuihin, niin sit se osuu. Mut siinä on se, että sä saat sen niinku se pituuden paljon varmemmin. Ja ei sen tarvii niinku olla millissä. Toren sä saat milliin, mutta se H3 on niin suora, että jos sä vedät suoraan vaan tuota koivuun päin ja vähän feidaa sitä ennen, niin sä oot ringissä kumminkin. Tää on meinaa ihan hirveä pure. Joo, kyllä tonne aika hyvä lypsyn saa painaa. Tuohon poreen vaikuttaa tuo tuulikin vähän enemmän. Jep. Täällä on rollerit. Mä otan täältäkin pöydin. Okay. Se on vaan rollerissa se mandosin vasemmalla on niin lähelle, se pitää vetää kutrollerina täältä puitten läpi, niin se on vähän munkki. Vähän ylivakaat midariin. Pieneen antsaa. Porikohti. Vähän liian vakaa. No ei oo paha. Inhaa joku ehkä maks 8 metriä. Tasa. Torni. Tää on kutkuttava. Niinku finaalikierroksella viimeisiin väyliin, niin toi täs pitää vetää niinku aika suoraan. Mä vedän täällä MXL. Mieluummin ländää vähän korin vasemmalla puolella kyllä tässä. Mä luulen, että jostain 100 metriin toi on vähän vajaa, mutta tommonen heitto on hyvä. Paljon hysseä, vähän suoristaa. Ettei vaan flippaa tonne yli. Mut toi on tosi hyvä peli. Tässä ei oo mitään järkeä niinku pistää tiiäks tohon niinku OB-rajalle ja lopus feidauttaa se vaan. Mieluummin just tolleen, että voi laittaa paljon hysseä ja se ei niinku kuitenkaan käännä yli. Mutta suoristaa koko ajan. Ja kuitenkin tossa oikealla puolella on aika paljon tilaakin niinku vaan rohkeasti puttaa tuolla tosurissa. Joo, ihan tuolla on tommonen tasku oikein. Täältä löytyy aika hyvä tämmönen nurtsialue. Antava. Pelaatteko mörköä ihan kuvitse? Joo, pelataan he. Joo. Mä luulin, että kuvista tää näytti paljon tiukemmalta. Varmaan laita Instagramiin. Näinkö se poton? Joo. Siinä on iso ja pikku mörkö. Metsi äijä. Mä oon iso mörkö. Pitäisikö laittaa backerin? Kore on tohon tietyllä tapaa paremmin, mutta backer on aika kuuma, kun sen laittaisi tohon täydellisesti. Menee vaan kiekko halki, kun osuu puuhun.
on leveä väylä siinä. Severi heitti keltaiselle korille bullseye. Onko tuolla joku tommonen keltainen tikku tuolla ylhäällä? Se on siirtymämerkki. Se on... Älä heitä niin pitkälle, se on aika kaukana. Mä ajattelin heittää sinne. Toi hyvä. Näyttää. No onhan sieltä helppo lähestyä. Voihan sinne tietysti jo heittää. Mando ympäri. Heitit sit tonne takapihalle. Joo. Ne on rakentanut sen aidan sinne. Oi, nousi pystyy. Jostain kivestä. Kaatu vai? Joo. Nais. Tää on kelpo avaus. Ottaisin tän. Toi meni siis, tuleeko tuonne takaa Otti? Joo, se varmaan. En ole ihan varma, mihin se tänne laitettaisiin. Tossa toi. Se voi melkein takaa Otti olla jossain sen tässä. Varmaan tätä leikattu. Jos tuosta koivun kohdalta tulisi niin kuin onnekin. Ei tänne kuitenkaan kukaan heitä. Ei, se on epäonnistunut heittää, jos tänne heittää. Niin Mandon kanssa tonne. Joo. Ui, ui, tässä, ui, on tota... tässä menee kori tiiltä katsottuna just tasan about 10 metriä taaemmas. Ehkä. Se on loppujen lopuksi alkanut vaikuttaa paljon helpommalta koripaikalta kuin tuo. Okei. Tää on niinku mun väylä. Tämmöisestä mä tykkään. Voi vaan niinku heittää tonne ja ihastella, kun se tippuu tuohon korjaalle. M3. Kyllä pitkä. 106. On se putilla. Aija tietää, että tää on nolla mun heitto. Aika nätisti meni taas maata pitkin. Mut joo, tää oli siis tää kiinteä leiska nytte. Me pelattiin Lasan kanssa tulosta. Mä pelasin tän 9 alle. Alku oli semmonen suht hidas, et ei tullut hirveästi pirkkuja, mut loppukohde vähän lämpäs, niin mun mielestä tällasenaan tää on hyvä leiska myös. Ja tässä oli aika paljon SM-meistä. Et jotain muutoksia tähän mennessä. Sitten meillä on vielä väylä 18, mut vaikuttaa tosi hyvältä. Fiilikis on ja... 18 on tuttu, tyynestä, kuumottava lopetus päällä. No niin Seppo, nyt on pelattu SM-kisaleiska ainakin suurin osa väylistä. Niin mitkä fiilikset jää radasta? Tosi positiiviset. Et mä itse asiassa en ihan näin paljon muutoksia odottanut edes, että täällä olisi tehty. Mä olin siitä hirsivideolta nähnyt sen parfemman, mutta niinku, se oli todella hienoa. Siis tosi isoja muutoksia. Tää on nostanut tasoa niinku viimevuotisista tyynistä niin ihan eri kaliberin radalla, ja mä jopa vähän pelkäsin, niin kun mä sain tietää, että täällä on SM-mät, että täyttääkö tää ihan niin kuin ne SM-kriteerit, mutta täyttää. Ja nyt me ei päästy ihan kaikkiin muutoksiin edes niin kuin näkee tai pelaamaan, niin vaikeutuu entisestään ja ei ole mitään niin kuin typerää ja hyviä valintoja. Et hyvä rata, tyylikäs rata, mukava pelata, hyvät tiipaikat ja muutenkin tosi niinku hyvä fiilis jäi, ja tykkään tosi paljon ja fiiliksissä pääsee pelaamaan tänne. Mitä luulet, minkä tyyppinä pelaaja on vahvoilla SM-kisoissa? Monipuolinen. Et täällä on paikkoja, missä voi heittää pitkää forea. Itellä huomasin, että jäi tosi paljon fore-neppilähäreitä, mikä on myös tärkeä. Kyllä täällä tarvii touchia, niin kuin backkäri, rysty, midari, putteri akselilla aika paljon. Et
pituudesta on toki apua, että täällä oli pari pidempää par kolmosta. Ja sitten on tietysti noita pidempiä driveja, missä niinku pitkä drive auttaa, mutta semmoinen hyvä all-around pelaaja kyllä tulee pärjää. Et, ja paljon tuntuu, että jää semmoisia alle 10 putteja myös, että mä pelasin tämän kiassin 9 alle. Niin tuntuu, että jokainen oli semmoinen 6-9 metrinen putti, mitä joutui pöydin eteen tekemään, mutta semmoinen all around. Et täällä ei kyllä niinku pelkällä pitkällä drivella ei pötkitä minnekään, mutta sitten myöskään ei millään pelkällä putteri ja midari tatsiheitollakaan. Voitit 2017 Hyvinkäällä, SM:t 2018 oli kuudes, viime vuonna eikö jäänyt väliin, 2019, niin mikä on tavoite 2020? No mulla on tällä hetkellä semmoinen tilanne, että mä lähden niinku haastaa itteeni ja nauttii pelaamisesta ja mä tiedän, että jos mä pystyn niinku onnistumaan siinä hyvin, niin mulla on kaikki rahkeet voittaa. Että se on niinku se päätavoite, mutta ensisijainen tavoite on kuitenkin niinku pelata hyvin omalle tasolle ja jos mä pystyn sen saavuttaa, niin mä oon tyytyväinen, vaikka mä sijoittuisin muille sijoille kuin ykkönen, mutta hyvällä suorituksella mä pystyn kyllä helposti voittamaan. Okay. Hyvä, kiitos Seppo. Kiitos.